Nyt toivotankin katsojat tervetulleeksi sarjan kolmanteen jaksoon tänne Camping Mereojaan. Rakverista ajoimme vielä saman päivän aikana tänne. No täällä saadaan sitten ihailla tällaisia komeita auringonlaskuja. Lapsille täällä on mitä mainio leikkikenttä, myös aikuisille kaikennäköistä pientä aktiviteettia. Tämähän näkyy sitten tuossa reissukartassamme numerolla 3, jos joku haluaa tietää, millä kohdin tämä paikka on. Tervetuloa mukaani matkaan. Tervetuloa Camping Mereojaan Pohjois-Virossa. Reseptsiunissa olen nyt sitten sisällä kuvaamassa. Ja täältähän saa sitten ostaa ostokahvia. Ja siinä on pientä varaosaa. Alkotuotteita ja paristoja ja kemsaa niin pois päämyynnissä. Ja tuolta löytyy sitten jäätelöä ja kylmiä juomia paristakin paikasta. No niin, hyvät katsojat, nyt toivotan teille tervetulleeksi tänne Camping Mereojaa meidän kanssa. Ja kuvailin tätä aluetta nyt tässä pikkasen sitten teille. Ja nyt kävi niin hirveä tuuri, että olen tässä justiin aloittamassa kuvauksia, niin tulin tänne rillauspaikalle kuvaa. Ja täällä on yhdessä kaveri tuossa rillailemassa itselleen eväitä. Ja tässä on tosiaan pari rilliä tossa. Tässä on 1-4 pöytää ja niihin tukevat penkit. Että näissä voi sitten niitä rilliherkkuja jäädä tänne nauttimaan. Aluehan on sitten 75 paikkainen 16 amperin sähköin. Ja ne kuuluu kaikki 22 euron vuorokausihintaan, mutta me päästiin tänne 20, kun mä oon Eesti-karavaaninkin jäsen. Eli sinne kannattaa liittyä, jos Virossa paljon reissaa, niin pääsee näille alueille sitten muutaman euro halvemmaan, mutta aina se on kotiopäin. No sitten parhaimmillaanhan täällä on sitten kuulemma isäntä sanonut, on ollut jopa se 98 vaunukuntaa jossain isossa tapahtumassa. No niitä parselaut on täällä kahdenlaisia, nämä on tässä avonaisella kentällä, missä me ollaan, ja sitten tuolla reseptionin tolla puolen, niin siellä on sellaisia parseloita sitten, missä on pensasaidoon erotettu netisti alueet toisistaan ja siellä saa yksityisyyttä ja ne on isoja alueita, että sinne pääsee isommallakin autolla. No mitä täältä sitten muuta löytyy? Respasta löytyy tietysti pientä myytävää, kaiken näköisiä kemsoja ja kliinaustarvikkeita ynnä muuta ja jotain varaosaa pientä. Jäätelöä ja suklaata ja sellaista, että hyvin rajallinen myymälä, mutta jo löytyy kuitenkin ja juomia tietysti. No sitten alueeseen, mitä täällä kuuluu hintaan, niin siinä on erittäin modernit WC- ja suihkutilat. Vastaavia saa Suomesta hakea. En tiedä oikeastaan, koisko Camping Sysmällä yhtä hyvät. Sen nyt tiedän, että siellä on ainakin. Nämä on ihan kansainvälistä A1-luokkaa kaikki, mitä täällä on, että ei voi mitään valittaa. Ne on ihan huippuja. Lisäksi siellä on sitten pieni minikeittiö, mistä löytyy sähköuuni ja liesiä sekä mikroaaltouuni, vedenkeitin, kahvinkeitin näkyy olevan sekä jääkaappi. Pari tiskialasta on siellä sisällä ja ulkona on sitten ulkotiskialtaat vielä niiden lisäksi. Lisäksi ulkotiskialtaiden vierestä löytyy 2 pesukonetta ja 2 kuivuria. Niiden hinnasten osaa sanoa mitään. No sitten tässä, missä mä nyt olen, niin tuossa toisella puolella niin oli aamulla telttailijat, että tännekin pääsee autolla tai sitä telttojen kanssa, miten vaan, niin täällä on vähän lisää tilaa. Täällä on tällaista yksityisyyttäkin niitä haluaville, niin aika helposti löytyy sellaisia. Lapsille on lisäksi sitten erinomainen leikkikenttä tuossa, ne on huomioitu tosi hyvin nuo lapsetkin täällä. Ja täällä on niin kuin lyhyen kävelymatkan päässä kaikki, mitä tarvii. Mutta eipä tässä tämän kummallisempia jorista nyt muuta kuin lähdetään kuvaamaan tätä aluetta ja toivottavasti muutkin pidätte ja näkemästänne ja tuutte tänne. Ja erityisesti kiitokset kaikille niille, ketkä kerroitte meille tämän Mereojan. Tämä oli ihan huipputietoa, tämä on huippupaikka. Me ollaan tosi mielissämme, että monelta tuli tämä tieto, että käykää ihmeessä siellä. Ja nyt me ollaan täällä sitten. Kiitoksia teille kaikille siitä vielä kerran. Nyt jatketaan kuvauksia. Hetken päästä nähdään. Moi! Eli otetaanpa tästä sitten vielä vähän lisäkuvaa täältä. Tämä alue on tosiaan kanssa ihan karavaanareille ja telttailijoille molemmille. Telttailijoita tuolla oikealla ladalla oli aamulla muutamia. Ja tuolta menisi raput sitten merenrantaa ja otetaan nyt tällainen vähän laajempi
näkymä täältä rillauspaikalta. Tuo kaveri siellä äskenkin rillasi ja rillailee edelleen. On Slovakiasta. On pitkällä roadtripillä, on kiertänyt Ruotsit, Norjan lapit, tullut Suomen kautta. On käynyt minun kotikaupungissakin Lahdessa. Slovakialainen kaveri, paljon reissannut. Joo, jotakuta kiinnostaa mennä tuonne merelle, niin näitä rappuja myöten pääsee alas. Ne on tukusat raput kaiteen varusteltu ja tuolla alhaalla ne muuttuu sitten kiviportaiksi myöhemmin. Heille, ketkä haluavat kuunnella meren ääniä, laineiden liipalatusta ja ihailla merta, niin täällä on järjestetty tällainen paikka sitten. Tuollahan tuo sitten on kauempana merikin. Ihan näyttävän näköinen paikka. Kyllä siellä toissa iltana ihmiset kävivät uimassakin, kun kävin katsomassa tota rantaa vähän lähempää. Tämän näköistähän siellä sit olisi. Tästäkin saa sitten juomavettä halutessaan täällä alhaalla. Rillipaikka vielä täältä vähän toisesta kuvakulmasta kuvattuna. Tällä hyvin hoidetulla ruohakentällä me nyt olemme tällä kertaa ja meidän paikka on tuossa, missä on tuollainen pyörätelineessä sininen pussi päällä, niin se on meidän paikka. Ihan kiva paikka. Kivoja nämä on kaikki. Kylläpähän nämä teltatkin ovat kehittyneet niistä ajoista, kun meikäläinen telttaili pienellä harjateltalla tai muutaman hengen soputeltalla aikoinaan, niin nämä on nyt tällaisia jo valtavia. Tossakin on jo niin kuin luksusta, siinä on ilmeisesti makuuhuone ja jonkinnäköinen oleilutila erikseen. Ja varmaan tuon sisätilassa pystyy sitten sateellakin olemaan. Että tosi viihtyiseksi on saatu teltatkin. Pitää sanoa, että minä olen aina viihtynyt maalaismaisemassa. Tuollakin taustalla näkyvät heinäpaalit, niin tänään sai yksi paaleista uuden omistajan. Kävivät peräkärryllä hakemassa paalin sieltä heiniä. Tämän näköiset on näkymät täällä. Lapsille löytyy erittäin viihtyisä ja todennäköisesti myös turvallinen leikkikenttä täältä kaikkineen laitteineen. Kyllä täällä oli aika kuhina aamulla, kun noilla virolaisilla oli paljon lapsia, ketkä lähtivät aamuisesta pois, niin kyllä tässä vilske oli. Joo, me ollaan nyt oikeastaan tällä kertaa ainoa suomalainen vaunukunta täällä. Toissa iltana, kun me tultiin, meitä tuli kolme vielä eilen aamullakin, mutta nyt me olemme sitten jääneet ihan Vuokon kanssa kahdestaan edustamaan Suomea täällä. Täällä on hollantilaisia, belgialaisia, saksalaisia. Slovakiastakin on yksi kaveri ja virolaisia tuossa jonkun verran ja sitten oli Burkina Fasosta Omar ja Olka. Heidän kanssaan me tuossa tutustuimmekin ja kerron heistä sitten jossain vaiheessa ehkä vähän lisääkin. Mukavia ihmisiä. Näitä vessoja on sitten kolme, missä voi miehet ja naiset käydä samoissa vessoissa. Tällaiset siistit pytingithän nämä täällä on ja ei mitään valittamista. Siisteyskin on ihan kansainvälistä tasoa. Paikka, mihin voidaan sitten tyhjentää kemiallinen WC ja tuossa sitten sen saa huhtastuakin. Ja täältä löytyy sitten myös juomavettä. Ja tuo allas lienee tarkoitettu kans jonkinnäköiseen tiskaamiseen, mihin liian. Mutta tässä olisi mallia vähän meille härmäläisillekin, miten perustaa Kemsa-asema. Alueen isäntä siinä sitten
oman vaununsa edustalla viettää hetkellistä vapaa-aikaa, mikä hänelle on nyt suotu. Tämä paikka tässä on sitten sellainen, että siellä saa kaikki kansa käydä viettämänsä aikaa. Ja tuossahan on nuo aurinkovarjotkin, jos niitä tarvitsee aukasta. Isäntä lupasi aukasta, mä menen sisältä kuvaan. Eli joissakin tapahtumissa tämä on sitten käytössä ja täällä voi sitten, ketkä haluaa vähän niin kuin jumppaa ja voimailua harrastaa, niin tuollainen yksinkertainen taljalaite löytyy painoineen siinä, mutta onhan sekin jo parempi kuin ei mitään. Jaha, otetaanpa jälleen yksi oppitunti meille härmänäisille tässä. Erinomaisesti järjestetty harmaan veden tyhjennyspaikka. Tähän kun ajat autosi etu- tai takaperin, miten haluat, niin aina löytyy jätevedelle heti välittömästi paikka, mihin tiputtaa. Ei tarvi arpoa. Tuostahan sitten keltaisella letkulla saadaan raikasta vettä säiliöön ja tässä on sitten jätehuoltoa paikalliseen tapaan, eli juomapulloja ja tölkkejä voi jättää tuohon ja tuossa on sitten vähän niin kuin sekajätteille noita jätelaatikoita. Ja paikkahan on merkitty sitten ihan selvästi tuollaisella merkillä. Ruohonleikkuri, millä isäntä tuossa tänäänkin ajoi tuota nurmikkoa puhtaaksi. Nyt mennään tänne vähän niin kuin huoltopisteeseen ja huomioikaa, täällä on kaikki tällaiset alueet, niin todella nätisti tehty kivetyksiä ja ne on tukusat ja turvalliset. Tähän oikealle jää tuo minikeittiö ja ulos on sitten järjestetty tällaisen pöydin ja tuoleen tällainen ruokailumahdollisuus sitä haluaville. No niin, keittiöstähän löytyy sitten pari tiskiallasta, kaasuliesi, injuktioliesi tuolla taempana. Sitten on tuolla, onko kaasukäyttöinen tai sähkökäyttöinen uunikin. Jääkaappi täältä löytyy, liesi tuuletin, sammutuspeittoja ja niin poispäin. Toisesta päästäkin löytyy toinen sammutuspeitto ja mikroaaltouuni ja vedenkeitin. Kahvinkeitintä täällä ei ole, vaikka niin olen jossain jo kerennyt ehkä sanomaan. Nyt pitää antaa alueelle myös iso plussa. Täällä on kaksi aivan modernia uutta pesukonetta tuossa alhaalla ja ylempänä on kaksi kuivuria ja vieressä on sitten kolme tiskausallasta ulkoallasta, joihin tulee lämmin vesi. Tää on ihan huippua. Kuunnelkaa, tällaisen musiikin säästyksellä täällä sitten saa asioida joko vessassa tai sitten suihkussa tai tässä peseytymistilassa, joka on huippumoderni niin kuin näin. Suihkussa on lattiakaivot tuolla lailla hienosti tehty tuonne lattialle ja niin tästä kun lähdetään katsomaan ylöspäin, niin tämä suihku saadaan myös helposti muunnettua käsisuihkuksi ja siellä on sitten kaksi eri säätöä. Säätämällä tuon vivun kaakkoon, niin saa sitten vähän suuremmalla volyymilla pestyä rategisia paikkoja halutessaan. Täällähän on sitten suihkutiloissa kanssa pari erillistä vessaa ja sitten miesten puolella on noita pisuaarejakin. Liekko isäntä laittanut nuo puomit eteen, eilen ollut kun me tultiin, mutta ehkä me ei sitä huomattu. Ne avataan sitten kun tullaan tähän ensin ilmoittautumaan. Ja täällä on tossa toi sekin, niin tosiaan ja siinä ilmoittaudutaan. Tässä on tosi iso kenttä, mikä voi jättää autoja tai vaunuja niin ihan huoletta siksi aikaa, kun käytyy ala asioimassa. Heinäpaaleja tuolla pellolla, mukava määrä. Täältähän löytyi täältäkin rillauspaikka, tuollahan se on takana ja nyt vasta huomasin sen, mutta ihan viksuja ratkaisuja täällä on tehty. Tässä on niin kuin säästelty näitä tehdessä ja siinä on grillauspaikka ja näinköhän tuolla oikein savupönttökin, eikö siellä on noita tarvikkeita tuohon grilliin. Eli halstereita ja rillaustikkuja ynnä muita. Ja hupsista, siinähän on toinen rilli täällä samalla alueella. Niin kuin jo sanoin, niin ei täällä ole säästelty. Näitä jurttamallisia telttojahan täältä sitten voivat halukkaat vuokrata ja
niissäkin on tällainen oma patio sitten pöytineen ja tuoleineen. Ja sitten alueelta saa vuokrata myös näitä mökkejä. Ja varmaan on ihan laadukkaita sisältä. Jos vertaa tuota ulkokuorta, niin voi olettaa, että sisäpuolikin on yhtä prameaa. Tämä hiekkatie tässä sitten vie tuonne noihin suojattuihin parseloihin ja käydäänpä sielläkin vielä kuvaamassa. Hyvät ystävät, tässä on sitten karavaan paikka suurimmasta päästä, mitä minun karavaan urallani on kohdalle osunut. Eli tämä hiekkapätkä tässä on jalkamitalla noin 15 metriä pitkä ja samalla menetelmällä mitattuna on tämän paikan leveydeksi sain reilut 7 metriä. Että siihen pääsee sitten vähän isommallakin yhdistelmällä ja pitemmällä autollakin. Että kyllä täällä tilaa riittää kaikille. Lisäksi tuolla päässä on vielä sitten ainakin tässä paikalla niin on oma pöytäryhmänsäkin. Jokunen kappalehan näitä täällä sitten olisi. En tiedä tarkkaa lukua, mutta ehkä tuollainen päälle 20. Tutustutaanpa tuohon leiriin vielä vähän lähemmin tässä hetken päästä. Onhan täällä sitten tällaisia vähän lyhyempiäkin paikkoja. Ruohomatolla siinä näkyy olevan joku pystyttänyt telttansa ja leirinsä. Ja siihen saa viereen auton tai moottoripyörän, kummalla nyt sitten on tullutkin tänne. Tuo ruohokin leikattu ja se on, siellä on kaikkialla hyvin hoidettua täällä. Ja turvakameroita täällä on aika useita suojaamassa ihmisten oleilua täällä. Kyllä tämä ihan huippupaikka on. Tämä menee kiinni nyt vissiin syyskuun lopussa ja aukeaa sitten taas uudelleen 2023 toukokuun alussa. Lieneekö lomakausi jo ohi parhaimmillaan ja täälläkin on tämä tiskipaikka suljettu, mutta varmaan on auki silloin, kun täällä on paljon porukkaa. Nyt on jo hiljaisempaa. Oma huoltorakennus sitten löytyy täältäkin alueelta miehille ja naisille vessat ja sitten on molemmille tuossa suihkutilakin. Tuolla on sitten jotain harmaa vesi, kemsan tyhjennysmahdollisuuttakin ilmeisesti. Eli täällä on sitten ihan samanlainen kemsan tyhjennyspaikka kuin tuolla pääalueellakin. Ja siitä saa juomavettä tuosta letkusta. Onhan se juttu sille, että on paikkoja, mihin sydän jää. Tämä on nyt yksi niistä. Tänne on ehdottomasti tultava vielä joskus takaisin. Tännehän ei ole meiltä kuin tuo merimatka Helsingistä Tallinnaa. Ja sitten Tallinnasta tänne niin olisiko sellainen 150 kilometriä. Että näin läheltä löytyy tällainen paratiisi karavaanareille, telttailijoille, moottoripyöräilijöille, automatkailua harrastaville, kaikille. Täällä kannattaa käydä, et häviä mitään. Tämä on vielä edullinen alue ja hintataso on aivan kohdallaan. Isäntä siinä aukaisee minulle, niin pääsen hänen ystävällisellä avustuksella sinne sisään kuvaamaan. Tämähän on varustettu sitten sisältä sähköpatterilla. Siinä on vaatteelle tuollainen tankohenkarein 4 vuodetta. Yöpöytä, eli tänne mahtuu 4 henkeä nukkumaan ja hinta on 50 euroa vuorokaudelta. Ketä kiinnostaa tällainen majoittuminen. Eli nämä mökithän on sitten 60 euroa vuorokaudelta ja sinne mahtuu 4 ihmistä. Ja ehkä pääsen kuvaamaan vähän niitäkin tuosta sisältä isännän avustuksella. Mökissä on tuollainen pöytä sitten, jääkaappi, jotain keittomahdollisuutta ja 4 lepetit. Kerrossänky ja 2 parivuodetta tuolla. Hello, my friend. Yes, how are you? Very fine. Fine. How are you? Fine, fine too. Nice. Hän on vaimonsa Olkon kanssa täällä Merioja-kämpingillä ja
Ilmeisesti vuokra-auto, kunhan vaunu on ainakin vuokralla. Mutta Burkina Fasosta asti ovat tulleet tänne lomailemaan. Siellä vuokko hyvästeltiin olkavaimon toimesta. Nythän tämä olkarouva on sitten minun kimpussa tässä. Nyt sanotaan goodbye. Goodbye! Siinä vielä lähtö heiluttelu. Siinä on ilosta väkeä. Bye bye. Bye bye. See you next time. Of course. Siellä mennään. Nyt on sunnuntai-iltapäivä, kello on 15.35 ja kuvailen tässä tätä aluetta. Tuosta on kaikki lähtenyt, mitä siinä aamulla vielä oli. Se oli ihan täynnä tuo kenttä, lähinnä lapsiperheitä, mutta nyt on tyhjää tilaa. Kyllä tänne eilenkin illalla sitten väkeä valu lisää vielä ja varmaan tulee tänäänkin, kun nyt ilta tulee. Voin sen verran vielä illalla kuvata, että katsellaan, kuinka täyteen tämä saadaan. Tässäkin muutamia paikkoja sellaisille porukoille, ketkä haluaa vierekkään esimerkiksi markiisit vastakkain laittaa, niin näille paikoille mahtuu oikein komeasti autot ja vie markiisitkin saa livilliin. Saa sitten siihen oman leirin pystyyn. Tuossa hetki sitten huomasin vasta, että täällä leikkikentän laidallahan on tällainen pirtinpöytä ja on tuossa keinukin sitten, missä voi aikuiset levähtää puiden varjossa ja katsella sieltä käsin sitten lastensa jälkikasvunsa temmellystä näillä välineillä. Jaha, tuossa lukee äitämatkaauto.com 2013. Meidän pyrrä siinä paraati paikalla. Mikä ettei. Siinä on ollut hyvä olla. Siinä pojat on meillä upea Harley Davidson. Siinä on 1700 kuutioinen kone ja kaveri sanoi, että 80 hevosvoimaa löytyy. Melkoisen menevä peli on varmaan tämäkin. Tämä on tämä slovakkialaisen kaverin pyörä ja tällähän on kiertänyt sitten Suomen, Ruotsit ja Norjatkin tällä reissulla jo. Tämä slovakkialainen Jaromir oli jo nähnyt hyvin paljon maailmaa ja nyt hänellä olikin seuraavaksi haaveena vaihtaa tämä moottoripyörä Adria retkeilyauto. Nythän meitä tässä olisi taas 3 suomiautoa. Melkoisen mahtavia auringonlaskujahan täällä saa sitten ihalla ihan tarpeekseen ja tuolla meren rannalla on kiva käyskennellä, katsella kuinka meri pauhaa siellä. Tässäkin kuvissa näkee tällä lailla, miten aurinko siellä laskee. Seuraava jakso tuleekin sitten tuolta Sakan kartanon kämpinkiltä, mutta itse en niinkään nimittäisi sitä kämpingalueeksi. Mielelläni mieltäisin sen enemmänkin matkaparkiksi. Eli sieltä ei löydy karavaanareille oikeastaan muuta kuin 16 amperin sähköpaikka, WC ja suihkutilat. Mutta tämä kylpylä ja ravintola kyllä sitten korvaa paljon muuta puutetta siellä. Ne on ihan mahtavia. Tervetuloa sinnekin.